Moi. Mistä noita koronapositiivisia tulee joka päivä aina vaan enemmän ja enemmän? Tai ainakin hirveät määrät joka päivä. Niitä tulee, kun niitä on tilattu. No miksi niitä on tilattu? Kahdesta eri syystä. Sen takia, että rokotukset saadaan kaupaksi, ihmisiä saadaan pelotelluksi suurilla positiivismäärillä ja toinen asia vaalit siirretyksi. Vaaleista mä oon puhunut muutama video sitten, kaivele se, ja jos haluat tutkia, minkä takia vaalit siirtyy. Näin. Mä oon seurannut marraskuun alusta asti jo näitä THL:n päivittäin julkaisemia lukuja, ja niiden perusteella voi yksiselitteisesti tulkita, että mitä enemmän testataan porukkaa, sitä enemmän tulee positiivisia tapauksia. Ja siitä näissä viime viikossa on kysymys. On testattu aikaisempaa enemmän porukoita, niin saadaan aikaisempaa enemmän positiivisia tapauksia. Ja tässähän demarivetoinen hallitus kulkee käskynkkää AY-liikkeen kanssa. AY-liikkeestä briefataan, että mitä yrityksiä tarvii mustamaalata, niin sinne sitten lähetetään testauspartio kiireen vilkkaa testaamaan suuria, laajoja määriä ihmisiä jotta, tai työntekijöitä, jotta nämä työntekijöistä löydetään nämä positiiviset tapaukset ja sen jälkeen suuri määrä altistuneita, jotka kaikki voidaan marssittaa kotiin nauttimaan aurinkoisista kevätpäivistä siellä ylimääräisillä vapailla, palkallisilla vapailla. Tämähän on AY-liikkeen niin kuin se unelma, jota tässä toteutetaan. Ja samalla saadaan mustamaalatuksi näitä AY-liikkeen hampaissa jo pitkään olleita yrityksiä, eli Rauman ja Turun telakkaa ja Vantaan Raksa-porukoita, rakennustyömaita. Telakoilla ja rakennustyömailla on käytetty näillä, siis Vantaalla ja sitten näillä kahdella Rauman ja Turun telakoilla, niin pitkään alihankkijoina ulkomaalaista työvoimaa, joka on sitten huomattavasti edullisempaa kuin näiden suomalaisten TESin mukaan palkattujen työntekijöiden, ja sen takia näitä ulkomaalaisia on siellä hurjat määrät, kun tätä edullisempaa työvoimaa on haluttu hyödyntää. Ja siitä AY-liike ei pidä. Se on muuten se syy, minkä takia rajat on jatkuvassa erityistarkkailussa. Jos olet seurannut ulkomaalaisten tartuttavuutta tai positiivisten määrää, niin siellä on vain tuommoinen 3-4% näistä positiivisista ulkomaalaisia. Että perustetta tämmöisille rajasuluille ei ole, mutta AY-liike hyödyntää tätä. Että tehdään, vaikeutetaan ulkomaalaisen telakka ja rakennustyömaiden työntekijöiden elämää, että he ei pääse joustavasti liikkumaan kotinsa ja työpaikkansa väliin. Tästähän tässä on vaan tässä rajojen sulkemisessa kysymys, koska on jo housuissa. Koronavirus jyllää täällä sisällä maassa, niin minkä takia nämä ulkorajat on näin hirveässä syynissä ja jatkuvasti säpissä. Näin. Tässä lyhyesti toivottavasti osasin kiteyttää. Kysy, jos et jotakin ymmärtänyt, niin selvitän sitten. Selvittelen sitä tarkemmin viestittelyllä. Näin, mutta nyt on koronapositiiviset tilauksessa, niitä pitää löytää vaikka kuinka ja paljon ja kaikki tehdään, jotta niitä löydetään paljon. Olet huomannut, että lisätä testausporukkaa, onko siellä kohta armeijakin rekrytoitu sinne Vantaalle, että kaikki raksat saadaan käytyä läpi ja näitä positiivisia riittävä määrä, jotta vaalit saadaan nyt siirretyksi ihan tässä ensimmäisenä toimenpiteenä. Näin. Mutta tämä tästä sydämellisesti.